laitetaan lapsen asemaan, se on hirveän loukkaavaa. Ja meillä saattaa vahingossa, ei kukaan tarkoituksella sitä tee, mutta saattaa käydä tällään joskus. Että hyvä, että näihin tulee eettiset pelisäännöt ja mietitään ja käytetään näitä kokemusasiantuntijoita. Mitä se oikeastaan kokemuksen tiedon hyödyntäminen on eettisesti? Joo, hyvä. Kiitoksia. Ja kiitos kaikille työpajanäkökulmia esitelleille. Seuraavaksi meillä on aiheena oikeastaan sieltä YK:n lapsen oikeuksien sopimuksestakin johdettu yhdenvertaisuuden ja syrjimättömyyden näkökulma, eli että miten huolehdimme erilaisten vähemmistöryhmien sekä lasten ja nuorten näkökulmasta. Tämän LAPEn puitteissa on tosiaan tilattu tämmöisiä erillisselvityksiä, joista kuulemme ja nyt seuraavaksi tietoiskun. Olisiko se paras, että te kaikki tietoiskun esittäjät että tulisitte tänne eteen tässä alussa, niin esittelen teidät, ja sillä aikaa kun he jumppaavat tänne eteen, niin tehän voisitte ottaa sillä pienen taukojumpan ihan, koska istuminenhan on vaarallista, niin voitte nousta ylös ja tehdä jotakin luovaa venyttelyä, mutta ei keppihevoshyppelyä. Joo, elikkä. Joo, Turbjörn, tuutko sä vaikka aloittamaan, niin. Joo, elikkä hyvät ihmiset, jatketaan, kohta on kahvi. Joo, hyvä. Elikkä Porina. Tämä oli tämmöinen myös, no niin, mitenkä me, sanotko sä sen sotilaallisen komennon nyt? Taas. Joo, hyvä. Elikkä toimitus siitä Turbjörn Stor, Finland Svenska Kompetenscentret esittelee ruotsinkielisen vähemmistön, ruotsinkielisten lasten, nuorten, perheiden näkökulmasta niitä tavallaan tarpeita, joita tähän muutostyöhön kohdistuu, ja sitten Harri Tiuraniemi Poskesta, Harrilla on saamelaisten lasten, nuorten, perheiden näkökulma. Johtaja Marja Heikkilä Keski-Suomen sosiaalialan osaamiskeskuksesta on romani lasten ja perheiden näkökulma, ja sitten tutkijatohtori Marja Peltola ja tutkimusavustaja Jenni Moisio nuorisotutkimusseurassa on tehnyt tutkimuskatsauksen, jossa on koottu lasten ja nuorten palvelukokemuksista olevaa tietoa. Ole hyvä. Ja nämä on nyt tämmöisiä tietoiskuomaisia, että tämmöinen 10 minuuttia per esitys, ja nämähän löytyy sitten myöskin verkosta, ja jatkamme näiden asioiden niin kannattelua prosessin aikana. Okei, kiitoksia puheenjohtaja. Hyvät naiset ja herrat, minä damer och herrar. Turbjörn Stor oli mun nimi, ja ruotsinkielisestä sosiaalialan osaamiskeskuksesta sitten edustan sitä tahoa ja tämän tota selvittelyn vastuutahoa. Höpisen muutaman sanan noin ensi alkuun, koska siirryn sitten pitämään tätä esitystä ruotsiksi, jos passaa. Om det passar, så vi kommer in i stämningen på det viset. Jag märker att det är lite svårt för mig också att prata svenska här eftersom hela dagen har gått på finska och tankegången skiftar till svenska här från finska, men det är väl ett av de här klassiska bekymmer och vardagsproblematik som vi står inför då den svenska servicen och dess förverkligande i praktiken är i fokus. Det är lite utmanande för mig också. Bra så. Tackar finemang. Vi det där går vidare i presentationen. En kort sån här. Ja, tietoisku. Informationspläjäys. Vad kan det vara som det handlar om då. Och som bakgrund så tack, vi fick det här uppdraget då av LAPE-programmet att då titta och utreda den här frågan, vad som gäller då Svensk-Finland, den svenska servicen
och hur det kan ha påverkat då LAPI-programmets fortsatta arbete och sen också titta lite på den här konsekvenserna då, språkkonsekvensbedömningen. Så i grovt taget så såg uppdraget ut så här. Och vi kom ganska snabbt fram till att de facto finns det inte tidigare utredningar, material att tillgå om en så här pass omfattande helhet. De är kanske sporadiska, har en allmän betoning, titta på kommun, samkommunens serviceproduktion i Svensk-Finland överlag. Det är svårt att urskilja därifrån då rent barn och familjeservice. Eller så kan de kanske i tid då vara det där lite äldre. Så vi fick besluta att då sätta igång med en sån här operation med enkäter och intervjuer och försökt få ett heltäckande svarsmaterial från detta. Och sen då det här också till det juridiska så förstås då studier av fördrag och lagstiftning. Så på det här viset har vi hämtat in det där materialet till den här utredningen och till det här materialinhämtningsbekymret så har vi också ett förslag här sen till sist. Men det där, om det passar så tittar vi genast på så kallat resultat och findings, en kort det där överblick över vad vi har kommit fram till. Och vi börjar förstås då med faktum att var är den här befolkningen som vi pratar om. Och de är främst då i landskapen Nyland, Österbotten, Jämtland och Finland, Mellanöstern och Österbotten och sen då utspritt i landskapen överlag. Och ni ser då den här procentuella fördelningen där. Och det som vi också kom fram till och som vi kanske vet från tidigare är att Svensk-Finland och landskapen som hör till Svensk-Finland så är ytterst heterogena. De är svåra att jämföra med varandra. Det är svåra att dra slutsatser över landskapsgränserna om den här typens frågeställningar. Dessutom så finns det en stor variation mellan kommunerna inom landskapen i då speciellt Nyland och egentliga Finland där den svenskspråkiga befolkningen är koncentrerad då i större del till vissa kommuner. Och det finns stora lokala variationer i förutsättningarna att ordna service per se, som vi såg att. Och vi tänker då på skärgårdsförhållanden i det där egentliga Finland, där det då för en familj kan ta en eller två dagar att komma till service, oberoende om man pratar finska eller svenska eller annat språk. Och i det här sammanhanget kom vi också fram till en viktig sån här grundsats som det kan vara bra att sätta bakom öra. Att tidigare forskningar och studier så kommer där till att om det finns om så kallade minoritetens andel är 25-30% av enhetens befolkning, alltså inte den absoluta andelen av befolkningen men den relativa andelen, så då det som tumregel fungerar att då kan man ha förutsättningar att ordna service på till exempel svenska. Det här är någonting som vi kan ha bakom öra under hela LAPI-programmet och andra annars också. Att det här är en kritisk massa för att ha realistiska chanser att producera fungerande service. Och som vi tidigare har dokumenterat så och som igen kom fram i vår undersökning att tacknämligt nog så har vi en 3:56 står det mitt uppe. Okej, bra. Så har vi en rätt hyfsad och bra utvecklingsverksamhet också på svenska och tvåspråk. Och sen vill jag också säga det att vi fick ta kontakt med så pass många människor och ganska många samtal med dem så kom det fram att den här utredningen i sig mottogs mycket positivt. Att den här frågan då lyfts upp och får synlighet. Så, och här är kanske kärnan av då resultaten med tanke på hur vi ska
hur vi ska det där förhålla oss i framtiden till utveckling och beaktande då accentuerat av den svenska servicen. Vi kan utgå ifrån det att i dagens läge så, och den feedback och den material som vi samlar in, så kan man konstatera att bas- och närservice så fungerar i regel hyfsat väl. Det är nu kanske en sån här slutsats som vi kan dra av då i, också med en landskapsjämförelse. Det finns strukturer för svensk service och det finns en erfarenhet av en fungerande praktisk tvåspråkighet. Med förstås lokala variationer. Sen när vi går till special och mer krävande service så då blir våra findings mer motstridiga. Då är det svårare att få belägg för att tillgången är kurant, håller språkkunskapen i hela servicekedjan, hur synlig är servicen för brukare och också för de professionella, finns det kunskap om det, och vilket språk väljer familjen de facto när de vill ha sitt ärende köpt. Det kan vara i tvåspråkiga familjer bekvämare att skifta till finska då för att få sitt ärende köpt. Och sen ett ganska stort uppenbart problem med tanke på det här special- och krävande service så är det att eftersom antalet fall än i sig kan vara svårt att förutspå så det där är det svårt att ha en uppfattning om omfattningen av servicebehovet och då hur garanterar man investeringar i svensk service om man inte vet hurdant behovsbilden kommer att vara. Så det är det svårt till exempel för privata och tredje sektorns aktörer att investera och upprätthålla service om man inte vet att det kommer att bestämma. Och så vill vi understryka ändå det att av de här två så förstås också i bas- och närservice så är språket viktigt men kanske uttryckligen viktigt när det gäller special- och mer krävande service som vi säkert förstår. Så där. Okej, nu är tiden inne. Men jag vill säga då det att i den här rapporten som säkert ganska snart det blir publiceringsfähig så finns det en rätt noggrann genomgång av lagstiftningen på det här området. Om ni vill ha en snabb update om den så till varje serviceform och det som programmet berör så har vi då gått igenom då vad lagstiftningen säger om språket. Och sen har vi också kommit till några förslag då för det fortsatta arbetet. Omnämningar om det här helt rent tekniskt skulle beaktas då det fortsatta beredningsmaterial och att verkställigheten av programmet skulle systematiskt förverkligas också på svenska. Och det tycker jag att i de här projektplanerna så har vi redan nog den här spår av det. Servicekedja och så har vi andra sådana här praktiska frågor som vi säkert sen då i framtiden det där diskuterar. Och sen till näst sist så vill jag säga det att det tenderar att vara så att sådana här typs utredningar så resulterar också i ett förslag om fortsatt utredning och det som vi skulle vilja poängtera är det att vi gärna skulle gå igenom den här utredningen med en referensgrupp och bedöma dess relevans eftersom insamling av materialet i det här i ett sådant här krävande uppgift så fordrar säkert studium ännu mera och det som vi inte tyvärr har kunnat utföra inom ramen för det här uppdraget är att engagera klient- och brukargrupper och då har vi ett förslag här om att för att säkerställa det här med speciellt fokus på special- och krävande tjänster så skulle vi om det är möjligt kunna under våren följa upp klient- och brukarfall och se hur den här special- och krävande servicen förverkligas. Sådär, tack och vi återkommer. Det är min pojke Niki som hälsar igen.
igen och tacka det där. Han kan inte finska fast han bor i en helt finsk miljö det där, men så mycket i alla fall att när någon kom och skulle ta hans cykel så kunde han säga minun. Så vi jobbar vidare med det. Så här kort det där och rapporten återkommer till sen senare. Tack så mycket. Och vi publicerar det här i Lape webbsidor inom kort. Och fortsätter också. Och jag föreslår att ändringsagenterna från Nyland, Mellesta, Österbotten och Österbotten, ni behöver samarbeta med Torbjörn i det här saker som Torbjörns utredning tog upp. Det är mycket viktigt att de här regioner, landskapena, gör det tillsammans. Tack. No, jatketaan Harri Tiuraniemen näkökulmilla saamelaislähetystön asioihin. Kiitos te vaan kaikille. Mun nimi on Tiuraniemen Harri ja olen aloittanut Lapin maakunnan alueella muutosagenttina tuossa reilu 2 viikkoa sitten. Tällä paikalla pitäisi olla nytten puhumassa tästä asiasta saamelaiskäräjien hallintopäällikkö Pia Ruotsalla, mutta hän on estänyt tulemasta ja tämä tehtävä nakitettiin sujuvasti minulle. Elikkä kysymys on saamenkielisistä ja siitä, miten saamenkielet saavat palveluita. Mutta jos lähdetään ensinnäkin liikkeelle siitä, että kuka on saamelainen. Lunttaan täältä suoraan saamelaiskäräjälaista, jossa määritelmä menee seuraavasti. Saamelaisella tarkoitetaan tässä laissa henkilöä, joka pitää itseään saamelaisena edellyttäen, että hän itse tai ainakin yksi hänen vanhemmistaan tai isovanhemmistaan on oppinut saamen kielen ensimmäisenä kielenään. 2. Että hän on sellainen henkilön jälkeläinen, joka on merkitty tunturi, metsä tai kalastaja lappalaiseksi maa, verokanto tai henkikirjassa. Taikka 3. Että ainakin yksi hänen vanhemmistaan on merkitty tai olisi voitu merkitä äänioikeutetuksi saamelaisvaltuuskunnan tai saamelaiskäräjien vaaleissa. Onko täällä yhtään saamelaista? Kysyn siksi, että Suomessa on rekisteröityjä saamelaisia noin 10 400 ja heistä 1200 asuu pääkaupunkiseudulla. Saman verran saamelaisia asuu Rovaniemellä. Saamelaisalueen kuntia on Inari, Enontekiö, Utsjoki ja Sodankylä. Sitten tähän itse asiaan. Sosiaali- ja terveysministeriön tilauksesta saamelaiskäräjät ja Posken saamelaisyksikkö on laatinut saamelaislapsille, nuorille ja perheille saamenkielisten palveluiden nykytilan kartoituksen. Tämä on tehty aika laaja-alaisesti. Tässä kartoituksessa kuvataan yhtä lailla varhaiskasvatuksen, sivistys, nuoriso, kulttuuri, vapaa-aika, kirjasto, museo, sosiaali- ja terveyspalveluiden saatavuutta Suomessa. Ja tämä tarkastelu kohdistuu saamelaisten kotiseutualueilla, kuntien, seurakuntien, muiden saamenkielisiä palveluita tuottavien tahojen palveluihin. Myöskin saamelaisten kotiseutualueen ulkopuolella Rovaniemen, Oulun, Tampereen, Jyväskylän ja pääkaupunkiseudun palveluihin. Ja tämä menikin sitten ihan loppuun asti. No niin.
Ja sitten tavoitteisiin ja tuloksiin. Tämän kartoituksen tavoitteena on ollut tehdä näkyväksi saamelaisten lasten ja nuorten ja perheiden palvelutarpeet ja vajeet. Oikeudet alkuperäiskansana, kielen ja kulttuurin merkitys saamelaisten omien voimavarojen vahvistamisessa. Ja saamen kielellä tarkoitetaan Pohjois-Inarin koltansaamen kieliä. Ja tänä päivänä te tulette oppimaan ainakin yhden sanan saamiksi. Esityksen lopussa palataan sitten siihen. Ja tämä kartoitus on osoittanut, että saamelaisten oikeus omakielisiin palveluihin toteutuu huonosti. Saamenkielisten palveluiden saatavuudesta todetaan, että kotiseutualueella, saamelaisten kotiseutualueella tilanne on jonkun verran parempi kuin sen ulkopuolella, mutta myös on huomattu, että saamelaisten kotiseutualueella on kielikohtaisia eroja, ja erot voivat olla suuria. Ja on myöskin todettu, että kotiseutualueen ulkopuolella saamenkielisiä palveluja ei juurikaan ole saatavilla. Ja heikoin tilanne on koltan saamenkielisillä. Parhaiten saamenkielisiä palveluita on tarjolla Utsjoen kunnan alueella. Ja eniten saamenkielisiä palveluita tarjotaan saamelaisalueella, varhaiskasvatuksessa, perusopetuksessa ja vanhusten kotipalvelussa, kun taas vähiten nuorisotyössä, vapaa-aika, kulttuuri, liikunta ja kirjastopalveluissa. Utsjoen kuntaa lukuun ottamatta saamenkieliset lapset ja nuoret eivät saa yhteiskunnalta tarvitsemansa tukea saamenkielen ja kulttuurin ylläpitämiseksi ja kehittämiseksi. Selvityksessä todetaan, että palvelujen saatavuutta heikentävät henkilöstön vähyys, resurssien puute, tiedottamiseen liittyvät ongelmat. Myöskään saamenkielisiä asiakkaita ei tunnisteta tai heidän kielellisiä oikeuksiaan ei arvosteta. Niin ikään todetaan, että viranomaisilta puuttuu pitkän aikavälin suunnitelma saamenkielisen palvelutason parantamiseksi. Johtopäätöksenä täällä todetaan, että saamelaisten ja perheiden perusoikeuksien ja yhdenvertaisuuden toteutuminen edellyttää saamenkielisten peruspalveluiden selkeää vahvistamista, saamenkielisen henkilöstön saatavuuden parantamista, saamenkielen elvytysohjelman toimeenpanoa, yhteistoiminnallisuutta, saamelaistoimijoiden taloudellisten resurssien vahvistamista. Mutta ennen kuin lopetan, niin tässä selvityksessä on myöskin suosituksia ja lainaa täältä yhden kohdan näistä suosituksista, joka on hyvä kaikkien sote-valmistelijoiden pitää mielessä. Ja suora lainaus täältä menee näin. Järjestölähtöisten matalan kynnyksen palvelujen olemassaolo, jatkuvuus ja monimuotoisuus on turvattava maakunta- ja sote-uudistuksessa. Kiitos. Kyllä se varmaan jossakin on. Joo, selvitellään ja kootaan ne tuonne Lapeen verkkopalveluun tämä teidän. Voidaan vaikka tuonne Posken sivuille sosiaalikollega.fi sinne laittaa. Kyllä. No niin, joo. Eli siirrytään romani lasten, nuorten, perheiden selvitykseen. Ja tosiaan mun nimi on Marja Heikkilä ja tuun tuolta Keski-Suomen sosiaalialan osaamiskeskuksesta. Meidän osaamiskeskuksessa Tarja Boelius on ollut tekemässä ja on edelleenkin tekemässä tätä selvitystä. Meidän deadline on tässä selvityksessä viimeinen päivä tätä kuuta ja Tarja siellä tekee sitä kovaa vauhtia ja minä olin sitten joutava henkilö tänne tulemaan tätä esittelemään. Tämä on jo hyvin pitkällä, mutta vielä siinä on vähän hiomista loppuun asti ja Tarja sitä sitten tekee. Ja tietysti tämä sopiikin mulle ihan hyvin mun työajasta.
10% on jyvitetty romanityölle, että tässä tulee nyt tätä 10% sitten tehtyä, että siinä mielessä ihan hyvä. Tämä meidän raportti tosiaan alkaa sillä, että otettiin tähän lainaus siitä, että mikä ärsyttää, ja tosiaan joku 14-vuotias romanityttö on todennut niin, että se mikä niin kuin ärsyttävää tässä kulttuurissa, kun siitä silleen valtaväestö tiedä tarpeeksi ja niillä on kauheita epäluuloja aina. Ja tämä varmaan on yksi asia, joka on tosiaan sellainen, että meillä valtaväestöllä on jonkunmoisia epäluuloja aina vaan, vaikka tämä romaniväestö on meidän keskuudessa 500 vuotta jo ollut. Onko meillä tässä salissa romaneja paikalla? Ei taida olla näköjään tai kukaan ainakaan tunnustaudu, mutta tämä on aika mielenkiintoinen tämä asia ja tämä väestö ja tutustuminen tähän kulttuuriin. Tämä on vanha ja meille tuttu vieras kulttuuri täällä Suomessa. No, tämä meidän selvityksen tarkoitus on tässä kolmessa pointissa koota olemassa olevaa tietoa romanilasten, nuorten ja perheiden palvelujen nykytilasta. Ja ihan niin kuin tässä LAPessa, koulu, varhaiskasvatus, sosiaali- ja terveyspalvelut, tämä SISOTE, joka täällä on ollut esillä, tunnistaa näitä vahvuuksia, erityishaasteita, kehittämiskohtia näissä palveluissa. Ja sitten arvioida ja tehdä kerätyn tiedon pohjalta ehdotuksia, että miten tämä asia tulisi huomioida tässä LAPE-ohjelmassa ja laajemminkin sote- ja maakuntauudistuksessa. Ja tässähän on tämä pulma, että romanien määrästä, väestön ikärakenteesta, sosioekonomisesta asemasta ei ole saatavissa tämmöistä täsmällistä ja kattavaa tietoa. Ja tämähän johtuu siitä, että tämmöistä tietoa ei oikeastaan saa kerätäkään, koska etnisin perustein ei tällaista tietoa saa kerätä. Että sellaisia erilaisia arvioitahan on olemassa eri lähteistä, että meillä on noin 10-12 000 romanitaustaista henkilöä Suomessa, ja sitten Ruotsissa on noin 3 000 suomalaislähtöistä romania, että tämän suuruisesta väestöryhmästä on kysymys. Mutta sittenhän meillä on tällä hetkellä tulossa tietoa, THL:ssä on parasta aikaa käynnissä tämä romanien hyvinvointi tutkimus Roosa. Kaikki, mikä muuten liittyy romaneihin, jotkut tutkimukset tai hankkeet, niin ne alkaa R:llä, jos olette panneet merkille. Ja tämä on sellainen valtakunnallinen hanke, jossa kerätään tietoa romaniväestön hyvinvoinnista, terveydestä, toimintakyvystä ja palvelujen käytöstä. Ja tätä tehdään 6 eri paikkakunnalla. Ja tässä on tämmöiset romanitaustaiset koordinaattorit, jotka tukevat sitten tätä palvelun keräämistä, ja tästä varmasti nyt sitten itse kukin tässä LAPE-työssäkin oleva varmasti jatkossa sitten hyötyy. Tämä tulee pikkusen liian myöhään nyt tälle LAPE-hankkeelle, mutta varmaan niin kuin sote-uudistukselle, niin sitten toisaalta tästä saadaan kyllä aineistoa. Ja tässä meidän selvityksessä, niin tässä on perehdytty Tarja Poelius, joka on aikaisemminkin tehnyt näitä tämän tyyppisiä selvityksiä, että hänellä on taustaa tässä asiassa, niin tosiaan kirjalliseen aineistoon ja kulttuuriselvityksiin ja erilaisiin asioihin. Ja meillähän on Keski-Suomi, Jyväskylähän on tällainen profiloitunut tähän vahvaan romanityöhön, ja tänä aikana ehti olla yksi romanityöryhmän kokous. Meillä on meneillään tällainen Rainer-hanke, Meillä on myöskin maakunnassa sitten tosiaan tehdä aika vahvaa romanityötä, ja varsinkin Jyväskylän kaupungissa, ja sitä on tässä kyllä sitten hyödynnetty. Ja nämä keskeisimmät lähteet hän on tässä tietenkin tämä romanipoliittinen ohjelma ja sen toimeenpano-ohjaus ja arviointiraportit. Ja sitten lapsiasiavaltuutetun toimistohan teki hienon tämmöisen haastattelututkimuksen, enemmän samanlaisia kuin erilaisia, jossa haastateltiin,
36 lasta hyvin syvällisesti ja siinä laajasti käytiin myöskin tausta-aineistoa läpi. Se on vuodelta 2009 ja se on ihan ajankohtainen tänä päivänäkin. Ja tuossa on pikkusen niin kuin sitä meidän sisällysluetteloa ja se lähtee aika pitkälle kuitenkin tämä meidän raportti tästä niin kuin kulttuurisesta lähtökohdasta, koska se kulttuurihan leimaa hyvin pitkälle nyt sitten sitä, että miten romaniperheissä ajatellaan lasten ja perheiden tilanteesta ja toisaalta sitten sitä joudutaan pohtimaan, että miten nämä palvelut ja tämä työskentely olisi hyvä suunnata. Ja tästä oikeastaan lähtee tämä meidänkin niin kuin pohdinta, että pitäisikö meidän tehdä romanilähtöistä lapsi- ja perhetyötä vai lapsilähtöistä romaniperhetyötä. Ja tämä on yksi sellainen aika iso kysymys, koska tämä on pikkusen erilainen tämä ajatus ja tämä kulttuuri niin kuin romaniperheissä siitä, että mikä on niin kuin lapsen asema ja mikä on naisen asema perheissä, kun sitten meidän valtaväestön niin kuin perheissä, että kumpi on niin kuin oikea tapa lähteä liikkeelle ja vaikka toisaalta siis romaniperheitäkin on hyvin erilaisia tänä päivänä, että tämä ei ole tietenkään enää ollenkaan niin yhtenäinen kuin se aikaisemmin on ollut, mutta toisaalta kuitenkin se, niin kuin se mitä varsinkin niin kuin ulospäin näytetään, niin on vielä niin kuin tämä lainausmerkeissä vanha ajatus. Ja tätä varmasti joudutaan pohtimaan. Ja tämä sama asiahan tulee monen maahanmuuttajaperheen asioissa vastaan. Mutta tämä on yksi sellainen asia, joka nostetaan tässä kyllä esille, että mikä on niin kuin toimiva, vaikuttava tapa. No tässä on sitten sitä arviointia ja kehittämisehdotuksia, joita tehdään. Eli yksi erittäin tärkeä asia on, että jatketaan sitä lapsiasiainvaltuutetun toimiston raportin kehittämisehdotusten toimeenpanoa. Niissä on vielä paljon tekemistä, vaikka eteenpäinkin on päästy, samoin romanipoliittisen ohjelman ja sen seurantaraportin esityksiä. Ja huolehditaan siitä, että romanilapset ja nuoret saa riittävästi tietoa omasta taustastaan ja samalla valtaväestön lapset oppii tuntemaan romanien historiaa, eli yhdessä käydään tätä läpi. Huolehditaan siitä, että valtaväestön tietämys romaniväestön historiasta ja kulttuurista ja elämästä lisääntyy. Sitä meillä on ihan liian vähän, niin kuin mä sanoin, että pitkään ollaan eletty yhdessä, mutta vähän tiedetään kuitenkaan romaniväestöhistoriasta. Ja huolehditaan siitä, että varsinkin meidän omat ammattilaiset saa tätä tietoa. Ja sitten se, että ollaan tietoisia varsinkin siitä, että mitkään lait ja asetukset ja pelkkä tieto ei tässä auta, vaan se vuorovaikutus ja yhdessä tekeminen, ihmisten kohtaaminen, vaan sillähän tämä asia niin kuin paranee, että yhdessä toimitaan, eletään ja tehdään. Ja tosiaan, että romanityölle luodaan tämmöiset pysyvät, selkeät, vankat rakenteet, jossa myöskin romanilapset ja nuoret tulee kuulluiksi ja osallisiksi. Ja sitten tässä on rakennettu vähän tällaista visioa tämmöiseksi romanityön kokonaisuudeksi, jossa sitten siinä keskiössä on lasten ja nuorten ja perheiden osallisuus sillä tavalla, kun se nyt tässä katsotaan sitten järkeväksi, ja siellä on sitten nämä eri toimijat, ja joissa varsinkin nämä paikalliset järjestöt on erinomaisen keskeisessä asemassa, koska siellä tehdään vahvaa työtä. Ja tässä myöskin seurakunnat ja kirkot, eri seurakunnat, on tärkeissä roolissa, ja myöskin sitten tämä kansainvälinen toiminta on keskeistä. Ja vielä halutaan painottaa sitä, että romaneissa on valtava lahjakkuusreservi, joka täytyisi pystyä nostamaan esiin. Se on tällä hetkellä vähän liian pimennossa. Nämä kasvatusperiaatteet tuottaa parhaimmillaan sellaisia sosiaalisia taitoja, sellaista kommunikaatiokykyä, sellaista tunneälyä, jota tosiaan tänä päivänä paljon tarvitaan. Tämä on mukava työskennellä näiden ihmisten kanssa, joita me kohdataan projekteissa ja eri yhteyksissä. Ja nämä yhteisölliset arvot, joita he korostaa, niin on tavattoman tärkeitä.
ja nuoret esimerkiksi nostaa näitä taiteellisia kykyjä vahvasti esiin, jotka ei saa kukoistaa tällä hetkellä tarpeeksi. Eli enemmän samanlaisia kuin erilaisia. Kiitoksia. Hyvää iltapäivää munkin puolesta. Mä oon Marja Peltola ja toimin tutkijana nuorisotutkimusverkostossa täällä Helsingissä. Ja mä oon Jenni Moisio, nuorisotutkimusverkostossa tutkimusavustajana. Joo, ja me ollaan Jennin kanssa toteutettu viime syksyn aikana tällainen tutkimuskatsaus, jonka Lape-hanke on meiltä tilannut, ja me ollaan Marja-Kaisa Aula ja Hanne Kalmarin kanssa suunniteltu sitä, ja Elina Pekkarinen nuorisotutkimusverkostosta on ollut meidän hankkeen johtajana. Kysymyksessä on siis tutkimuskatsaus, eli kun me tiedetään, että lapsia ja nuoria koskevaa tutkimusta on aika paljon olemassa, ja on paljon tutkimusta siitä, että mitä lapset ja nuoret ajattelee palveluista ja mitä he siellä kohtaa, niin nyt tämän ison kehittämistyön tueksi me ollaan haluttu kerätä yhteen sitä olemassa olevaa tutkimustietoa. Se on osittain totta kai ilman muuta tämän muutosohjelman kehittämistyön tueksi, mutta sitten toki toivotaan, että myös laajemmalla rintamalla löydetään sitä sekä tutkimuksessa että palvelukehittämisessä, että joka kerta ei tarvitsisi sitten löytää niitä samoja asioita, vaan sitten soveltuvin osin voidaan ottaa käyttöön sellaista, mikä on hyväksi havaittu muualla. Ja Jenni voi varmaan kertoa vähän, mitä me käytännössä ollaan tehty. Joo, eli erilaisilla tiedonhakumenetelmillä etsittiin tutkimuksia ja selvityksiä, joita sitten löytyi yhteensä 224. Ja näissä oli just pääpainona se näissä julkaisuissa, että keskeisinä informantteina on lapset ja nuoret. Ja tutkimuksissa yleisimpinä, tai sanotaan vielä näistä, että julkaisusta niin kuin suurin osa oli tieteellisiä artikkeleita ja selvityksiä, niitä oli yhteensä, ne oli yli puolet näistä. Ja näissä tutkimuksissa niin yleisemmät tieteenalat oli sosiaali- ja yhteiskuntatieteet sekä kasvatustieteet, ja yleisimpinä palvelusektoreina kaikissa julkaisuissa käsiteltiin perus- ja toisen asteen koulutusta, lastensuojelua, harrastuspalveluita ja nuorisotyötä. Sitten oli myös paljon tällaisia monialaisia julkaisuja, joissa oli käsitelty useampaa palvelusektoria yhtä aikaa. Ja oli myös sellaisia julkaisuja, joissa on käsitelty muita palveluita kuin pelkästään lapsille ja nuorille suunnattuja, eli esimerkiksi terveyspalveluita ja joukkoliikennettä, mutta näitä oli sitten huomattavasti vähemmän. Ja yleisimmin käsiteltyjä erityisalueita näissä julkaisuissa oli monikulttuurisuus ja lastensuojelukonteksti ja vammaisuus. Joo. Eli usein kun puhutaan just lasten, nuorten ja perheiden palveluista, niin se näkökulma joskus lipsahtaa just sinne perheiden puolelle, jolloin se näkökulma on sit kuitenkin usein vanhempien. Eli tämän katsauksen tehtävä on siis nimenomaan sitä lasten ja nuorten kokemustietoa tuoda esiin. Joo. Meillä on hyvin suppeat diat, ja tämä on meidän ainoa tämmöinen sisällöllisempi dia, mutta täältä ehkä nyt tämmöiset koodisanat sitten helpommin toivottavasti syöpyy mieleen. Ja täällä tänäänkin ollaan kuultu jo hienoja puheenvuoroja, joissa tämä osallisuus on nostettu eräänlaiseksi punaiseksi langaksi tässä Lape-hankkeessa, ja se on ainakin tämän tutkimuskatsauksen valossa erittäin myönteinen asia, koska se on myös näissä meidän läpikäymissä tutkimuksissa niin eräänlainen punainen lanka, että se on se, mitä se on tavallaan lyönyt läpi, se tietoisuus siitä, että lasten ja nuorten osallisuutta palveluissa tarvitaan, ja sen takia sitä tutkimuksissa yhä niin kuin enemmän nostetaan esiin niin kuin sen ilmiön niin kuin nykytilaa ja haasteita ja mahdollisia ongelmia, ja se
ehkä yksi, valitettavasti yksi useimmin toistuva löydös on se, että lapset ja nuoret usein kokee, että he oikeastaan eivät ole osallisia, vaan kohteita niissä palveluissa, että silloinkin kun heiltä kysytään jotakin asiaa, niin se tieto ei välttämättä kulje sitten siitä pidemmälle. Mutta tämä osallisuus on niin kuin semmoinen asia, että se vaatii rinnalleen yhdenvertaisuuden ja sitten kohtaamisen, aidon kohtaamisen. Eli jos sitä osallisuutta yritetään toteuttaa niin kuin joillain osallistavilla vippaskonsteilla ilman niin kuin semmoista yhdenvertaisuuden ja arvostavan kohtaamisen näkökulmaa, niin sit se helposti itse asiassa toimii itseään vastaan, että siitä tulee semmoista toimijuutta kapeuttavaa ja niin kun ajatellaan, että tämä homma on nyt hoidettu, kun ollaan nyt osallistettu näitä lapsia ja nuoria, mutta kumma kyllä ne eivät nyt oikein osallistuneet siitä huolimatta. Eli sen takia tämä yhdenvertaisuus ja kohtaaminen on tärkeä pitää siinä osallisuuden rinnalla jatkuvasti. Eli tavallaan ihan yksinkertaisimmillaan se osallisuus saavutetaan aitojen kohtaamisten kautta, kun arvostetaan sitä nuorta ja nuoren näkökulmaa ja ollaan valmiita viemään sitä myös eteenpäin. Ja sitten kun nämä mahdollisuudet ovat kaikille yhdenvertaisesti saavutettavissa, niin silloin siitä osallisuudesta tulee myös sen palvelukentän läpileikkaava periaate. Aluksi. Joo. Ja just ehkä toi yhdenvertaisuudessa se, että se koskee just todella paljon sitten nuorempien lasten kohdalla sitä, että mitkä ne on ne keinot, että he tulee yhdenvertaisesti kohdatuksi myös. Ja meidän tässä tutkimuskatsauksessa oli tosiaan tosi paljon eri palvelusektoreita käsitelty näissä julkaisuissa, ja mikä sieltä nousi myös keskeisesti esiin, niin on se, että näiden osallisuuden, yhdenvertaisuuden ja kohtaamisen teemoja, niin niitä pitää pohtia jatkuvasti ammatillisella kentällä. Eli ne on kaikilla palvelusektoreilla periaatteessa jaettuja, mutta jokaisella sektorilla on kuitenkin omat erityiskysymyksensä. Eli siinäkin, että ei voi vetää mitään mutkia suoriksi, että samat keinot toimisi esimerkiksi opetuksessa ja terveydenhuollossa lapsia kohdatessa. Ja, joo. Mitäs vielä? Okei, no meillä on näköjään 1 minuutti aikaa, että varmaan mihinkään sen pidempiin pulinoihin tässä sitten ei tarvitse mennä, mutta tämä on tosiaan nyt, siis tämä katsaus on toteutettu ja se on tällä hetkellä tuolla taitto- ja julkaisuprosessi vie jonkun aikaa, eli se on tulossa maaliskuussa sitten nettiin julkisesti kaikkien luettavaksi ja toivottavasti mahdollisimman monet sen löytää. Ja nuorisotutkimusseuran sivulta se on sitten ladattavissa nuorisotutkimusseura.fi ja todennäköisesti Lape-hanke siitä toivottavasti myöskin sitten tiedottelee ja näin. Eli toivotan sitten, että siitä on apuja myös sitten siellä käytännön työssä palvelun kehittämisessä. Kiitoksia. Ja jos nyt oikein muistan, niin tässä kartoituksessa, missä käytiin läpi satoja tutkimuksia, että miten on tutkittu erilaisten lasten palvelukokemuksia, niin siinä ilmeni, että saamelaisten tai romaanilasten, ja taisi olla, oliko ruotsinkielistenkin, ei niitäkään kyllä kovin paljon, että tavallaan näistä ryhmistä on todella vähän tutkimustietoa, missä heidän palvelukokemuksia ja näkökulmia olisi tutkittu. Et senkin takia tavallaan nämä on tärkeä. Nämä näkökulmat pitää mielessä, koska joku voi kysyä, että no, miksi tässä nyt tämmöiset vähemmistöt otettiin esille, että onhan sitten muitakin, toki on, mutta ja jatkossa tuomme myöskin niitä muita näkökulmia, mutta tavallaan perustuslaissa määriteltyjä kansallisia kielivähemmistöjä on saamelaiset, romaanit, ruotsinkieliset toisena kotimaisena ja lisäksi on vielä viittomakieli, että tämä viittomakielinäkökulma meidän täytyy vielä
varmaan kartoittaa ja selvitellä. Ja tästä lasten ja nuorten palvelukokemuksesta, niin varmasti tulemme nyt näiden eri muutoksen tukiprosessien aikana tuomaan sitten tätä sisältöä esille. Mutta tärkeää niin kuin pongata korvan taakse, että semmoinen tietopaketti teidän tueksenne on tulossa. Ja siellä on paljon viitteitä niihin, ihan niihin tutkimuksiin, joihin voi myöskin sitten mennä tarkemmin. Ja kiitän teitä kaikkea ripeästä selvittämisestä ja hyvistä esittelyistä. Ja käydään nyt kahvilla ja sitten palataan tämän muutoksen johtamisen merkeissä. Kiitos. Ottakaa ihan pikku hetki ennen kuin me...